lopuksi tämä toimii. Toinen näyttö on pimeä. Mutta ei mitään. Eduskunnan täysistunto alkaa, toimitetaan nimenhuuto. Valtioneuvosto on 14.11.2013 antanut eduskunnalle hallituksen esitykset 186-191. Eduskunnalle ovat saapuneet edustajille jaetussa luettelossa mainitut vastaukset 64 kirjalliseen kysymykseen. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen ensimmäinen asia. Käsittelyn pohjana on hallintovaliokunnan mietintö 15. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu, edustaja ja hallintovaliokunnan puheenjohtaja Mattila, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, hallintovaliokunta on antanut mietinnön hallituksen esitykseen kirkkolain muutoksesta. Ja esitys on kirkolliskokouksen ehdotuksen mukainen, jolle asia on valmisteltu kirkkohallituksessa ja esitys on viimeistelty opetus- ja kulttuuriministeriössä. Tällä ehdotetulla lainsäädännöllä ajantasaistetaan, selkeytetään ja täsmennetään vastaamaan nykyhetken tarpeita ja voimassa olevaa rakennussuojelulainsäädäntöä koskien siis kirkollisia rakennuksia. Tavoitteena on saada suojelu kattamaan riittävä osa arvokkaista kirkollisista rakennuksista ja varmistaa myös museoviraston asiantuntemuksen käyttäminen jo rakennuksen korjaus- tai muutoshankkeen alussa. Museoviraston käyttöä asiantuntijana ehdotetaan vahvistettavaksi, että kun 50 vuotta täyttänyttä kirkollista rakennusta ryhdytään olennaisesti muuttamaan, purkamaan tai käyttötarkoitusta muuttamaan, suunnitelmista pyydetään museoviraston lausunto, vaikka rakennus ei ole suojeltu. Lausuntoa tulee lisäksi pyytää Ahvenanmaan maakunnan hallitukselta, jos tämä rakennus sijaitsee Ahvenanmaalla, ja saamelaiskäräjiltä vastaavassa tilanteessa. Museoviraston asiantuntija-asemaa ehdotetaan vahvistettavaksi myös valitusoikeudella, ja tällä virastolla on oikeus valittaa niistä seurakunnan ja seurakuntayhtymien suojeltua kirkollista rakennusta koskevista päätöksistä, jotka on alistettava kirkkohallituksen vahvistettavaksi, sekä kirkollisen rakennuksen suojelua ja sen lakkaamista koskevista päätöksistä. Voimassa olevia kirkollisia rakennuksia ovat kirkot, kellotapulit, siunaus- ja hautauskappelit sekä hautausmaalla niihin rinnastettavat rakennukset. Lisäksi kirkkopihaan ja sen ja hautausmaan aitaan ja myöskin porttiin sovelletaan kirkollisia rakennuksia koskevia säädöksiä. Valiokunta puoltaa hallituksen esitykseen sisältyvää lisäystä koskien sankarihautausmaahan sovellettavaa sääntelyä. Suojelun tavoitteena on turvata kirkollinen rakennettu kulttuuriympäristö osana kulttuuriperintöämme ja vaalia sen erityispiirteitä ja edistää kulttuurisesti kestävää hoitoa. Tämän vuoksi valiokunta tähdentää hallituksen esitykseen sisältyvää velvoitetta pyytää museoviraston ohella lausunto nimenomaan Ahvenanmaalta ja saamelaiskäräjiltä.
Saamansa selvityksen perusteella valiokunta kiinnittää huomiota myös siihen, että museovirastolle annetaan ja ehdotetaan oikeus antaa ohjeita suojeltua kirkollista rakennusta koskevan päätöksen täytäntöönpanosta ja myöskin muita ohjeistusta, eli museovirastolta pyydetään lausunto. Ja tämä koskee myös tilanteita, joissa museovirastolla on oikeus hakea valittamalla muutosta. Valiokunta korostaa tällä osin kirkkohallituksen vastuuta osaltaan valvoa säädettävän lain toteutumista. Seurakunnat joutuvat kirkollisten rakennusten ja rakennusten korjaus- ja muutoshankkeiden osalta tekemään entistä tarkempia suunnitelmia ja käyttämään aiempaa enemmän asiantuntijoiden apua hankkeiden toteuttamisessa. Siksi valiokunta kiinnittääkin huomiota yleisessä yhteiskunnallisessa taloustilanteessa siihen, että tästä voi koitua taloudellisia lisäpaineita evankelis-luterilaiselle kirkolle. Hallituksen esityksessä ei ole esitetty yksityiskohtaisempaa taloudellista vaikutusarvioita. Toisaalta hallituksen esityksessä todetaan museoviraston osallistuminen mahdollisimman varhain neuvontatyöhön korjaus- ja muutoshankkeissa voikin säästää kuitenkin kustannuksia verrattuna tilanteisiin, josta rakennusta on korjattu useasti tai korjaushanke on jo viety pitkälle. Kirkkolain ollessa kyseessä eduskunta voi joko hyväksyä tai hylätä sen, mutta ei muuttaa sisältöä. Hallituksen esittämistä perusteluista ja saamansa selvityksen perusteella hallintovaliokunta pitää esitystä tarpeellisena ja tarkoituksenmukaisena ja puoltaa lakiehdotuksen hyväksymistä muuttamattomana. Ja tämä mietintö on yksimielinen. Edustaja Heinonen. Arvostettu puhemies, kirkkolain muutosta käsitellään ja valiokunnan puheenjohtaja Mattila sen hyvin esitteli, miten he ovat sen valiokunnassa läpi käyneet. Meillähän on Suomessa 523 ennen vuotta 1917 rakennettua kirkkoa, jotka ovat suojelun piirissä, ja 44 vuoden 1917 jälkeen rakennettua erillispäätöksellä suojeltua kirkkoa, sen lisäksi 10 siunauskappelia ja noin 200 hautakappelia. Ortodoksisen kirkon rakennuksista suojelun piirissä on 19 kirkkoa ja 4 rukoushuonetta, ja tämän lakimuutoksen tavoitteena on siis suojella riittävä osa arvokkaista kirkollisista rakennuksista, ja samalla halutaan varmistaa museoviraston asiantuntemuksen käyttäminen jo rakennuksen korjaus- ja muutoshankkeen alkuvaiheessa. Se on varmasti ihan järkevää ja perusteltua, mutta oikeastaan se, minkä takia tässä kohdassa puheenvuoron, arvoisa puhemies, pyysin, niin on huoli siitä, että mistä tähän kaikkeen suojeltavaan kiinteistömassaan löytyy varat Suomen maassa. Katsoin tuossa nopeasti netistä muutamia hakuja. Vantaan seurakunta myy kirkkojaan rahapulassa. Yksi kirkko on myyty liiketontiksi ja tullaan purkamaan. Toisessa Kouvolan Sanomat kirjoittavat Vuohijärven kirkko pannaan myyntiin ja syynä se, että Valkealan seurakunta aikoo panna Vuohijärven kirkon myyntiin. Ja myyntiä on perusteltu kiinteistön korkeilla käyttökustannuksilla ja kävijöiden vähäisellä määrällä. Ja näitä uutisia löytyy muitakin helpolla. Esimerkiksi Tampereen seurakunta tiedotti tänä kesänä kesäkuussa, että seurakuntien kiinteistöjä laitetaan merkittävä määrä myyntiin. Ja vielä yhden, kun otan, niin tällaisia uutisia löytyy myös Turun ja Kaarinan seurakuntayhtymästä, joka on päättänyt myydä Martin kirkon. En tiedä, onko nämä kaikki kirkot sitten sellaisia kirkkoja, jotka suojeltavaksi pitäisi päätyä. Sitä pitää vakavasti pohtia, mutta tänä päivänä meillä on hieman sellaista murhetta Suomessa, että meillä on hienoja vanhoja rakennuksia, jotka on suojeltu, mutta niihin ei ole osoittaa riittävästi tukea kalliiden korjausten rahoittamiseksi. Ja usein tällaiset vanhat talot sitten vain entisestään
heikkenevät ja tulevat entistä huonokuntoisemmiksi, ja osittain tavoitteena onkin omistajalla se, että talo saataisiin tätä kautta purkukuntoon ja yli tämän suojelun purettua, sillä usein tällaisen vanhan tontin arvo voi olla paljon suurempi muussa käytössä, ja siinä kyllä varsin lyhytnäköisesti unohdetaan se pitkä historia ja se arvo, joka tällaisilla rakennuksilla on tänä päivänä ja tulevaisuudessa vieläkin suurempi. Asemakaavassa suojellun rakennuksen omistajahan on velvoitettu pitämään rakennus kunnossa, mutta tämä ei suinkaan Suomessa tällä hetkellä koko ajan toteudu, ja viime kaudella, kun ympäristövaliokunnassa näitä vastaavia asioita emme silloin kirkkojen näkökulmasta, vaan muiden rakennusten näkökulmasta läpi kävimme, niin kyllä huoli oli se, että mistä löytyy riittävästi resursseja ja rahaa tähän ylläpitoon, jos sitä omistajilta ei löydy. Silloinhan ongelmaa ei ole, jos omistaja on itse aktiivinen tämän suojelupäätöksen eteenpäin viemiseksi. Arvoisa puhemies, en voi olla nostamatta esille esimerkiksi Iltalehden tässä syyskuussa keskusteluun nostamaa uutista, että Helsinki uhkaa purkaa vanhat puutalot keskustasta, ja tämähän on herättänyt myös hämmennystä ja ihmetystä. Helsinki aikoo purkaa 1800-luvun alkupuolella rakennettua puutaloa, ja näiden talojen tilalle sitten saataisiin jotain muka hienompaa ja arvokkaampaa tällä hetkellä, ehkä taloudellisesta näkökulmasta arvokkaampaa, mutta minun mielestäni ei missään mielessä historiallisesti arvokkaampaa, ja olen huolestunut siitä. Toki Museovirastossa on syytä vakavasti miettiä sitä, mitä kaikkea suojellaan. Esimerkkejä löytyy eduskunnan työrakennuksista, jotka 70-luvun lopulla rakennetut työhuoneet piti Museoviraston toimesta suojella, ja saneerauksen yhteydessä kaikki nämä suojelumääräykset menivät itse asiassa työergonomian ja kaiken maalaisjärjen edelle. Huoneet piti pitää samassa kunnossa joka ikinen kuin ne olivat olleet 70-luvun lopulla. Ja silloin, kun ympäristövaliokunnassa näitä suojeluasioita käsittelimme, niin Museoviraston toimesta esille nostettiin jo sekin, että pitäisi näitä 70-luvun betonikonstruktioiden tuoneloitakin ryhtyä suojelemaan. Siinä muun muassa kaunista vanhaa puutalokorsoa laitettiin matalaksi ja niiden tilalle 70-luvun betonibunkkereita, ja niitä haluttaisiin nyt myös suojella. Ymmärrän sen, että 70-luvulla on tullut paljon hienoa niin tänne eduskuntaan kuin maailmaankin, mutta ei sentään ihan kaikkea sieltäkään tarvitsisi suojella. Edustaja Gustafsson, vastauspuheenvuoro. Arvoisa puhemies, mielestäni edustaja Heinonen oikealla tavalla kiinnitti huomiota näihin taloudellisiin resursseihin, jotka valitettavasti kirkkojenkin seurakuntien kohdalta on hiipumassa. Antaisin tukea tälle näkökulmalle myöskin sen takia, että sivistysvaliokunta omassa lausunnossaan hallintovaliokunnalle kiinnitti nimenomaan tähän asiaan huomiota, ja korostimme sitä, että Museovirasto, joka tietyllä tavalla, nyt käytän tilanteeseen sopivaa sanaa, paimentaa näitä kirkkoja ja antaa lausuntoja, niin pitää nyt erityisesti turvata Museoviraston resurssit, jotta ei tehtäisi vahinkoja sen kaltaisille kirkkorakennuksille, joiden historiallinen arvo on merkittävää. Jos ne kerran puretaan ja hajotetaan, niin ne on sitten pois. Ja sen takia Museovirasto on tässä keskeinen asiantuntija. Sen resurssit pitää turvata. Edustaja Torniainen. Herra puhemies, rakennusperinnön suojelemisesta annetussa laissa säädetään rakennetun kulttuuriympäristön suojelusta. Siinä laissa ei ole mainintaa, minkä ikäisestä rakennuksesta tulee pyytää erilaisia lausuntoja, jos niissä rakennuksissa tehdään muutostöitä. Kirkollisten rakennusten suojelusta taas säädetään kirkkolaissa, ja tässä hallituksen esityksessä ehdottaa muutettavaksi kirkkolain kirkollisen rakennuksen suojelua koskevia säännöksiä. Museoviraston
käyttöä asiantuntijana ehdotetaan vahvistettavaksi siten, että Museovirastolta on pyydettävä lausunto silloin, kun 50 vuotta täyttänyttä kirkollista rakennusta ryhdytään olennaisesti muuttamaan, purkamaan tai sen käyttötarkoitusta muuttamaan, vaikka rakennus ei olekaan suojeltu. Hallituksen esitys on sinällään ja sisällöltään kannatettava, mutta toivottavasti tällä ei taas lisätä sitä kuuluisaa byrokratiaa ja viivästytetä mahdollisia korjaushankkeita. Ja vaarana on myöskin se, että Evolut-seurakunnille tulee tästä lisäkustannuksia, ja täällä on jo viitattu siihen huolenaiheeseen, että miten rahat riittävät. Seurakuntien tarpeet saattavat muuttua, ja eihän tuo 50-vuotias rakennus ole vielä mikään kovin vanha esimerkiksi Museoviraston lausuntoa varten. Esityksessä on hyvää, että esitys koskee nimenomaan kirkollista rakennusta, ja siten se ei koske seurakunta- ja leirikeskuksia, kirkkoherranvirastoja eikä muita seurakunnan omistamia rakennuksia, vaan kyseisiin rakennuksiin sovelletaan rakennusperintölakia tai maankäyttö- ja rakennuslakia. Omalta osaltani toivon myös, että tämän lakimuutoksen kautta ei lähdetä muuttamaan rakennusperinnön suojelemisesta annettua lakia ja sitä kautta laajentamaan Museovirastolta pyydettäviä lausuntovelvoitteita. Edustaja Tuupainen. Arvoisa herra puhemies, sekä luterilaisten että ortodoksisten seurakuntien talous on Suomen kuntien tapaan tässä ajassa erittäin tiukalla. Onkin pelättävissä, ettei kaikkia kulttuurihistoriallisesti arvokkaita rakennuksia kyetä säilyttämään. Jaan edustaja Heinosen huolen siitä, että kun seurakunnilla menee tänä päivänä huonosti taloudellisessa mielessä, niin seurakunnat joutuvat luopumaan heille tärkeistä rakennuksistaan. Kotikylässäni Jyväskylässä, jossa olen toiminut kirkkovaltuutettuna yli 30 vuotta, on tämä sama suuntaus nähtävissä. Me viime vuonna möimme jo yhden kirkon ja pari seurakuntataloa. Toivoisinkin, arvoisa puhemies, että Suomen valtio omasta taloudellisesta tilanteestaan huolimatta jatkossa kykenisi panostamaan historiallisesti, kulttuurihistoriallisesti arvokkaiden kiinteistöjen säilyttämiseen Suomessa ja löytäisi budjettiinsa jonkin tason pesämunan, jotta valtio voisi niin ortodoksisia kuin luterilaisia seurakuntiakin avustaa tässä tärkeässä tehtävässä. Edustaja Pertti Virtanen. Arvoisa puheenjohtaja, kansalaiset, niin tämä puurakentaminen yleensäkin, se oli tämmöistä, voisiko sanoa, heränneistä, luterilaista, kaiken näköistä, että kirkko ja uskonto uusintui, niin köyhä kansa, ja ennen kuin tuli mitään sosiaalidemokraattisia ja muita puolueita, niin tämä on tavallaan meille erittäin tärkeä esimerkki myös Suomen kokoomuksellekin. Nykyään me ollaan kaikista demokratiasta tultu tänne Pohjoismaiden huipulle. Ja sitten niin kuin demokraattisina puolueena ollaan täällä, niin puukirkot on erittäin tärkeä juttu. Tietysti itse kun aikoinaan olin läänintaiteilijana Vaasan läänessä, siinä oli noin Keuruullakin vaivaisukko. Tasa-arvosta puuttuu muuten vaivaisakka. Ei ole missään vaivaisakkoja niin kuin näissä puukirkkojen edessä. Mutta vielä toisaalta, sitten kun nämä vanhat kivikirkot ortodoksiassakin on herrojen kirkkoja, äärimmäisen ison rahan semmoisia muistomerkkejä, niin on annettu kuitenkin rapistua sen, kun kansan tietoisuus, demokratinen tietoisuus on aikoinaan noussut, eli puukirkot on tavallaan unohdettu. Samalla laillahan Suomi tietysti unohti puurakentamisenkin. Nyt kun puhutaan täällä sitten jopa keskustakin puurakentamisen puolesta, niin todellisuudessa meillä oli vielä toistakymmentä vuotta sitten 13 professuuria Suomen yliopistoissa, jotka osasivat puurakentamisen ja olivat sillä alallakin. Tällä hetkellä on Aalto-yliopistossa ainoastaan yksi puurakentamiseen, ei oikeastaan erikoistunut, vaan sen hallitseva professuuri. Et on järkyttävää, kuinka Suomessa nimenomaan on tämä puurakentamisen, ja voisiko sanoa vielä kaikista henkisimmän ja hengellisimmän ja voisiko historiallisimman perinteen kantaminen unohdettu ja hylätty.
Eli tämä on kerrankin taas semmoinen oikeansuuntainen juttu. Ja vielä Tampereen poikana sanon sen verran, että Amuristakin lähti työväenkorttelista tai lähtee viimeiset puutalot sitten ihan tässä vuoden sisällä. Edustaja Lehti. Herra puhemies, kun rakennusten suojelu leviää yhä useammalle alalle, olisi jälleen kerran pohdittava myös sitä, että kun yhteiskunnallinen intressi on tässä suojelun perusteena, voiko olla edelleen niin epäoikeudenmukainen ratkaisu, että kiinteistön omistaja joutuu vastaamaan kuitenkin arvonmenetyksestä omista varoistaan tai käyttötarkoituksen rajoituksista omista varoistaan. Pitäisikö jotenkin yhteiskunnan tulla nykyistä voimakkaammin tukemaan sitten niitä omistajia, jotka joutuvat tämän suojelukohteen omistajana ylläpitämään sitä? Edustaja Heinonen. Arvoisa puhemies, se on niin, että pelkkä lain määräys ei kyllä riitä pelastamaan yhteiskunnallisesti, historiallisesti arvokkaita vanhoja rakennuksia, eikä sitä riitä, tai niitä riitä pelastamaan myöskään museovirastojen apu eikä asiantuntemus. Niin kuin edustaja Lehti edellä toi esille, niin yhteiskunnallinen intressi, jos se on suojelun perusteena, niin silloin pitäisi tietysti löytää näitä varoja entistä enempi myös sieltä yhteiskunnan varoista. Edustaja Tuupainen, kiitos kehuista. Itse pahaa pelkään, että tällä hetkellä, kun valtiolla on jo täysi työ pitää yllä ja huolta historiallisista linnoista, lukuisista museoista, joista aika monesta on jopa tavoite luopuakin, niin pahaa pelkään, että valtiolta ei näiden kirkkojen suojeluun löydy rahaa, ja silloin olemme erittäin vaikeassa ja haasteellisessa tilanteessa, eli arvokas, yhteiskunnallisesti, historiallisesti arvokas kiinteistö, on se sitten kirkko tai joku muu, niin voi olla erittäin vaikean paikan edessä tulevaisuutensa suhteen, ja sen takia tässä suojelussakin pitää olla myös sitten järki kädessä, että sallitaan sen tyyppisiä ratkaisuja, joilla voidaan helpottaa sen kiinteistön säilymistä. Yhtenä esimerkiksi lämmitysjärjestelmistä luopuminen tai vesijärjestelmistä luopuminen, jolloin kiinteistöjä voidaan pitää osa-aika vuodesta esimerkiksi lämmittämättä. Mutta kyllä aivan oleellinen kysymys näissä kaikissa suojeltavissa kiinteistöissä on se, että se lähtisi sieltä omistajan omasta tahdosta. Silloin saamme parhaita tuloksia, ja onneksi tällaisia tuloksia on esimerkiksi Porvoon vanha kaupunki ja moni muu vanha kaupunki täynnä. Edustaja Kantola. Arvoisa puhemies, edustaja Lehti nosti hyvin selkeästi esiin sen yhden tärkeän kysymyksen, että jos yhteiskunta asettaa velvollisuuksia rakennuksen omistajalle rakennuksen suojeluun liittyen, niin samassa yhteydessä tulisi keskustella siitä, millä tavalla yhteiskunta sopivasti voisi osallistua rakennusten ylläpitoon silloin, kun tällainen velvollisuus asetetaan. Ajattelen, että kirkollisten rakennusten osalta tämä kysymys on osa sitä keskustelua, jossa keskustellaan kirkon osuudesta yhteisöveron tuottoon. Valtiovallan tuki muun muassa kirkollisten historiallisten rakennusten ylläpitoon toteutuu tällä hetkellä osittain yhteisöveron osuuden jakamisen muodossa. Toki hautaustoimen kustannukset muodostavat pääosan siinä tuen käytöstä, mutta osa näistä rakennuksen suojelutehtävistä liittyy myös tämän tuen piiriin. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietintö 19. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Osittain ainoaan, osittain toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen kolmas asia. Ensin päätetään lakivaliokunnan mietinnön pohjalta ainoassa käsittelyssä sopimuksesta ja sitten toisessa käsittelyssä lakiehdotuksesta. Keskustelu, edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies, hallituksen esitys on erittäin kannatettava
ja toivonkin, että ne tavoitteet, joita siinä on asetettu, ne myös saavutetaan. Lakivaliokunnan kannanotot olivat lyhkäisiä ja ytimekkäitä. Siinä pidetään tämän organisaation perustamista hyvin tarpeellisena ja tarkoituksenmukaisena, ja siinä otettiin myös huomioon niin kehitysmaat kuin kehittyneetkin maat, joihin pitää saada laadukasta koulutusta ja tutkimustietoa korruptiosta ja sen ehkäisystä. Mehän tiedetään, että esimerkiksi kehitysapuvaroja menee hyvin paljon korruptioon, ja kaikki keinot väärinkäytösten ehkäisemiseksi täytyy ottaa käyttöön, jotta ongelmiin voidaan puuttua. Arvoisa puhemies, Transparency Finland lausunnossaan korosti tutkijoiden riippumattomuutta, samaten tutkijoiden työsopimuksia, jotka pitäisi olla riittävän pitkäaikaisia, jotta pystytään varmistamaan se, että organisaatio voi toimia itsenäisesti, eikä tutkijoilla ole pelkoa siitä, että työsopimukset päättyvät, jos ikävää tietoa tulee julkisuuteen. Korruptio perinteisesti on mielletty, että sitä tapahtuu kehitysmaissa, mutta ei meillä täällä läntisissä maissa. Se ei kyllä ihan pidä paikkaansa. Meillä Suomessakin on rakenteellista korruptiota, ja niiden yksi ilmenemismuoto ovat poliittiset virkanimitykset, joista tuon tuosta joudumme lukemaan uutisia. Poliittisia virkanimityksiä tapahtuu kunnissa, valtion sektorilla. Lisäksi vakuutusyhtiöt Ilmarinen, Varma ja Keva on jaettu siten, että ne ovat kokoomuksen, sosiaalidemokraattien ja Keva-keskustapuolueen hallussa. Tämä on erittäin valitettavaa, että poliittisia virkanimityksiä Suomessa yleisesti suositaan, koska silloin kun käytetään poliittisia virkanimityksiä, niin parhaat hakijat eivät edes hakeudu näihin tärkeisiin tehtäviin, koska he tietävät, että heillä ei ole mahdollisuutta tulla valituksi, jos ovat sitoutumattomia. Ja sitten kun etukäteen on tiedossa, että joku paikka kuuluu tietylle puolueelle, niin se on yhteiskunnallisesti myös hyvin kallista, että parhaat voimat eivät ole johtamassa keskeisiä yhtiöitä ja kunnallisia organisaatioita. Ja toivonkin, kun tällainen kansainvälinen korruptiovastainen akatemia perustetaan, niin sitä kautta saamme informaatiota myös tänne Suomeen, ja täällä myös järjestetään koulutusta, jossa otetaan huomioon nämä rakenteelliset asiat ja ongelmat, mitä meillä on Suomessa liittyen näihin poliittisiin virkanimityksiin, jotka sinänsä ovat myös perustuslain vastaisia, sillä Suomessa perustuslain mukaan taito, kyky, koeteltu kansalaiskunto ovat niitä perusteita, joiden nojalla virkoihin pitäisi kaikki nimitykset suorittaa. Arvoisa puhemies, tämä hallituksen esitys on kannatettava, ja toivon mukaan tämä uudistus myös lisää Suomessa tietoisuutta siitä, että meillä on rakenteellista korruptiota ja millä tavalla me pystymme sitä kitkemään täällä omassa maassa. Asian käsittely keskeytetään. Päiväjärjestyksen 4. asia poistetaan. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 19.11.2013 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen, hyväksytään.
Samoin voitaneen menetellä päiväjärjestyksen 6. asian osalta. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 19.11.2013 kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt.